Niinku reversed. Joo. Nyt sitä en mä en tiedä miss... mitä sä... jäpii niin, sen. Niinku se miniwave. Joo, se... Ja ennen kuin sä menet niinku väärinpäin miniwave, niin sen levelin osuus, niin on sama juttu, mut vaan toisinpäin. Mä käyn kattoihin just. Ja niinku kaikki jutut on väärinpäin, niinku ne vitu sawbladeit on niinku toi vähän eri päin ja sitten se spämmi kohtasi alussa pää eri päin. Mä vittu just fluukkasin se 6/6. Okei. Okay. Easy game. Easy game, I guess. What the fuck? Okei, okay, no nyt niin mä voin mennä kattoo, miten se näin sirkeet menee. Mitä vittu mä just tein? Nah.